Koulutuksissa, joita vedään, käymme alussa läpi 6 viikon perehdyttämisjakson. Jakson aikana käymme läpi talonrakennuksen teoriaa, tutkinnon osia, kirjaamme eri työssäoppimispaikkoja ja teemme työmaavierailuita. Valmistuin talonrakentajaksi OSAOlta vajaa vuosi sitten. Opintojen alussa oli intensiivinen 6 viikon lähiopetusjakso, jossa asioita käytiin läpi teoriassa, tehtävien kautta sekä videomateriaalin kautta. Tämä antoi mielestäni erittäin hyvät valmiudet siirtyä työmaalle työharjoittelujaksoon. Meille tullessa opiskelijan ei tarvitse olla valmis työntekijä. Riittää, että on kiinnostunut työstä ja näyttää sillä motivaationsa. Asenne ratkaisee. Perehdyttämisjakson jälkeen jokaisella opiskelijalla on hyvät valmiudet lähteä jatkamaan opiskeluita. Osa opiskelijoista lähtee suoraan työssä oppimaan ja osa lähtee suorittamaan yhteisiä opintoaineita. Työssäoppimisjakson aikana opettaja kävi viikoittain työmaalla seuraamassa edistymistäni. Lisäksi pidin viikoittaista työmaapäiväkirjaa, johon merkitsin tekemiäni työvaiheita. Opiskelijan opintojen edistymisen kannalta on erittäin tärkeää, että pidetään tiivistä yhteyttä opiskelijaan ja opiskelijan työssäoppimispaikkoihin. Koulutuksessa otettiin erittäin hyvin huomioon henkilökohtainen opintopolku. Tällä koulutusmallilla luodaan hyvä perusta opintojen läpiviemiseksi. Malli sopii parhaiten aikuisille opiskelijoille, mutta ryhmässäni on ollut myös nuoria opiskelijoita. Meillä on ollut sujuvaa yhteistyötä OSAOn kanssa useiden vuosien ajan. Oppilaat eivät jää yksin työmaalle, vaan opettaja käy säännöllisesti katsomassa heitä. Parasta on ollut nähdä opiskelijan kehityskaari. Moni opiskelija on työllistynyt meille ja ollaan saatu siitä visiomme mukainen työntekijä. OSAO. Kaikki on mahdollista.